se tarvii olla hienoin magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kotia. Se oli maalin maali, se oli maalin maali, se oli poppon maali, se oli. Laita pakkit oikealla, Riku Selander. Numero 6, Rafael Floro, portugalilainen, on sitten vasen pakki. Atom siirtää siihen viereen. Raitala kokeilee. Hänellä on hyvä vasemman jalan veto, kannattaa kokeilla. Tämä ei kuitenkaan Callum Wardille aiheuta juurikaan tuskaa. Nyt pääsee erinomaisesti Risto Bujelaba. Käynnistää myös nopea hyökkäyksen. Bujelab antaa siihen viereen. Siinä on paikka, mutta laukaus, joka lähtee Kasper Terhojalasta, nousee kuitenkin korkeuksiin. Erinomainen terävä vastahyökkäys. Raitala nostaa boksiin. Ja siinä käy niin, että HIK-pelaaja, se taisi olla Arttu Hoskonen. Joka viime vuoden lopulla lopetti maajoukkueen hommat. Maaotteluita kertyi komeat 78, kun nyt tulee paikka. Mutta erinomaisesti Matti Peltola siinä keskikentän pohjalta tulee tukemaan, paikkaamaan ja pystyy vielä pelaamaan pallon. Radulovic. Pallo osuu. AC Oulu pelaajaa muuttaa siitä ilkeästi suuntaan. Callum Ward oli aika hyvin tilanteessa mukana. Raitala. Levitys. Murillo. Uusi keskitys. Takatolpalle. Siinä on jatko. Paitsi. Radulovic toista kertaa jo pääsi kokeilemaan. No okei. Hän oli paitsi jo asemassa, mutta täytyy todeta, että kuka ties. Aki Riilahti ja kumppanit päätyvät siihen. Nyt on paikka. Hostikka. Pääseekö tuikkaamaan? Pääsee. Ja ensin pelastaa maalivahti Callum Ward. Sen jälkeen AC Oulun pelaaja maaliviivalta. Kaksi erinomaista tekopaikkaa HJK:lla, mutta vailla tulosta. Edelleen 0-0. Radulovic jatkaa tehdä kyllä rajusti töitä. Siinä on Rafinha taisteluparina. Pallo pysyy HJK:lla. Murillo harhauttaa hienosti siinä. Laitapaki Murillo taaksepäin. Radulovic kokeilee. Matala laukaus aivan sinne tolpan juureen. Mutta Callum Ward venyy laatutorjuntaan. Nyt pääsee Selander katkoon ja sen jälkeen vetää. Wow, mikä laukaus lähti, olipa erinomainen. Onni Suutari. Suutarin lapikas puhui siinä. Nyt kulmapotku. Floro sitä antamaan. Korkealle sinne koko pelaajaryhmityksen yli. Hetkinen. Rangaistuspotku, niinkö siinä käy? Anteeksi, tuli ihan hurja aivastuspuuska samalla kun kentällä tapahtui. On todella, todella pahoillani. Radulovicille toinen keltainen ja siitä sitten punainen ja ulosajo. Nyt kyllä ihmetyttää.
Ja sitten 5-5 maalin mies Michael Lopez pallon takana. Tuleeko tästä johtomaali tähän otteluun? Kyllä tulee. Lopez ampuu sinne aivan yläpesään. Ja näin AC Oulu johtaa ottelua 1-0. Ja se pelaa viimeiset reilut 15 minuuttia yhden miehen ylivoimalla. Aika dramaattisia hetkiä tässä ottelun toisella puoliajalla, useampikin. Tosiaankin Espanjan nelostasolta ja Brasilian vitostasolta. Näyttää kuitenkin siinä osaamistaan kyllä näillä liikkeillä Copacabanallakin. Pärjäisi ja sitten on paikka jälleen. Erinomaisen keskityksen hän myös tarjoilee ja Manuel Marticille avautuu toinen tekopaikka tähän tässä ottelussa. Aivan näillä näppäimillä, kuten näette hyvät katsojat. Ottelun varsinainen peliaika on umpeutumassa. 5 minuuttia. Nyt on paikka, mutta Callum Ward venyy loistavaan torjuntaan. Oli kyllä. Miten ihmeessä? Banza. Vähän sortuu siinä omaan näppäryyteen, mutta se ei haittaa. AC Oululle todella arvokas vierasvoitto, kun se kaataa täällä Töölön Bolt Areenalla hallitsevan Suomen mestarin Helsingin jalkapalloklubi. Joo, nämä on tärkeitä juttuja, kun fanikulttuuria kehitetään, kasvatetaan.